pistääkö sä kellot tänne? Ja karhukin ajaa siinä samalla. Otatko sä tuon karhun tuonne? Joo. Se on tyhmän näköinen. Onko? Vai on se tyhmän näköinen? Oho. Eihän karhu tyhmä ole. Onko se tyhmä? On kuulemma. Ihan tyhmä voimaa. Joo, heits vaan. Tässä on oikein mummin asuntoa, laitetaan mattoa. Se näkyy vähän keittiöä. On tuolla jääkaavin paikka vielä. Mummi laittaa verhoja. Viis minun kurkkuvaa puolella, minä olen kaameen näköinen. Siivonut koko päivän niin pikainen kuin Forsys. Tulkoon katsomaan, nyt se näkee tämän silmän kanssa. Sopiiksi voin. Älä mene kulta sinä, älä. Epu, älä mene. Joo, se kuulostaa yhdenkin niin kuin lupaavamma. Sitten kun vielä saisi verhot ja... Tää vaan silleen. Tää on kyllä hirviä hieno tunne. Anna tänne. Onko tää kiva matto? Oi,
Otat Tiina kyllä. Oi kun nätti Matti, oi kun nätti Matti. Onko se nätti näin nähnyt näin Mattia Matti? Oh. Okei. Okay. No. Tästä tulee nyt mummi ukin kotiin sitten. Tuleeko? Alkaa sus näyttää tää vähän kodille. Alkaa. Tiina on just herännyt päivä unilta, on vähän hämmästynyt ja näköinen. Onko nätti väri tässä matossa? Onko? Tykkääks tästä väristä? Tiinaa, vaikka mummia yhtään voi hakea. En Tiina. Tiinaa vaan. Okei, okay, no haki Tiinaa sitten. Mä voin ottaa ne sinne oikeastaan. Tuma. Ei, tuma. Joo, mä tiedän sulta. Tätä. Mites mummi pääsi yli? Tätä. Thank you.
siinä on iso suu. Siellä on isompi suu kuin Epu. Kato, siinäkin tuli kans kala kattomaan sua. Sanoi, että hai Eppu ja Tiina. Hai. Thank you.
tää ulkopuolella. Ja naapurille ei ollut vastaan, sinne oli kahden puolen italialaiset. Taikka siinä vieressä oli ihan rakentamaton tontti. Se kirkko on. Ennen niille on mitään vastaan, niin sitten saa kirkko vastaan mitään kysymys. Se on just totti. Siinä on naapurilla aika iso sanavalta. Kuka ne hanttii, niin... Mitään yhteyttä enempää, mutta tämä tuli koko perhemies ja vaimo ja niillä on kaksi poikaa. Ja niiden kanssa me aina enempi olen juttusin. Ja nyt mä laitoin kortin heille. Mutta on vähän tuota liikaa. Olisi nyt jäämme kostunut ne sohvat. Jesper tulisi kyllä tähän hätään. Ihan kun ne määrää siitä, että mitä saatiin. Mä otan taskua kyllä seuraavaksi. Joo, hyvä se on. Tämä on oikein hyvä ratkaisu. Tämä on nyt oikein tällä hetkellä oikein hyvä ratkaisu. Sitten olette lähellä lapsia ja voi auttaa sitten, kun jos nuoretkin... Kauan oltu elossa niistä, niin se on kiva. Joo, sitten toi... Tässä on ensimmäiset kahvitarjoukset uudessa asunnossa. Vielä belgialainen vierain. No ei ensimmäisen kuin vieraan niin ajattelin, että Saimi on ollut täällä. Koko Euroopan edustettuna. Jaha. Ajatteeko sinä riihmi homma? No, suuri kunnia. Mä olen tehty neljä ja ametan tästä lukista. Tämä menee Windsorin asti Saimi tämä filmi. Suomea ja Belgia ja Eurooppaa. Kato sitä puolta maailmaa. Kato Saimi kameraa, se menee Windsoriin. Sano Windsoriin vielä. Viimeisestä, kun ne piti sua niin hyvä. Pitäis laittaa terveisiä Windsoriin. Joo. Joo, terveisiä Windsoriin kaikille ja kiitoksia kaikesta viimeisestä. Nyt aletaan olla niin kuin matkan kohta loppuvaiheessa. Kotimatka hämöttää. Sanoit, että on hauska täällä. Joo, oikein hyvä ollut täällä olla ja ollut hyvä olla Windsorissa ja Vancouverissa ja Amerikassakin. Ja missä nyt on kuljettu. Ja Belgiakin on unohtunut tässä. Belgia on unohtuksissa ollut ihan kokonaan. Mm-hmm. Mutta muutaman päivän perässä sekin tulee sekin sitten. Törmää taas arkielämään. Vastaa kaikki ne töiden. Kaikki haasteet ja työt tulee vastaan. Tämä Raimus vähän niin kuin mänttäkissä. Tämä muistuttaa Viktor Klimenko. Joo, me ollaan täällä Armin ja Jaakon uudessa kodissa. Täällä on niin kaunista ja siistiä ja ne tulevat varmaan täällä sitten viihtymään hyvin. Ensimmäisen yön nukuttiin viime yönä täällä. Joo. Ja ovat hyvin nukkunut tietysti. Just nukuttiin hyvin. Kiva oli katsella ulos tonne. Näkyy. Ari ajoi autonkin tuohon yöllä, me ei kuultu edes. Joo. Heräsin sitten siihen, kun se oli jo tullut ja mä ajattelin, että mitä eikö ikinä tuu sitten. Kiitos rakas taivaan isä tästä ihanasta armunpäivästä, jonka meille olet suonut. Herra, kiitämme ennen kaikkea juuri tästä kodista, jonka Armi ja Jaakko ovat saaneet rakennettua. Ja herra, me tahdomme oikein sinun nimessäsi siunata, että herra, tämä paikka voi joutua ja tämä huone sinun käyttöösi. Herra, niin että monet sielut saavat herra täällä purkaa taakkoja ja etsiä sinua ja kiittää ja ylistää sinun nimesi. Ja kiitos, että tahdot antaa Armille ja Jaakolle myöskin terveyttä ja voimaa ja viisautta ja armaa kaikessa, niin että he saavat olla tällä paikkakunnalla ja tässä kodissa heidän sinun eläviä kirjeitäsi ja Kristuksen tuoksuna heidän levittää sitä tuoksua, mikä sinusta Jeesus lähtee. Herra, jää siunaamaan heidän yhdessä olomme ja kiitos, että siunaat myöskin nämä lahjasi, joita käymme nauttimaan. Kaikesta, isä, sinulle kiitos ja kunnia. Aamen. Ja sinne leikkomaan ja kutsitte, että tullaan tänne pyykille ja sitten freezeriin. Se aina laittaa ei koskaan täältä sitten olla mitään erikoisavainta. Että... Niin, kaikki käy nyt saman. Se on hyvä. Aina meidän täytyy toinen avain sitten tuohon ottaa. Nytkin kun me tänään oltiin, niin meillä oli kaikilla ovet oli kaikki auki, kun lähdettiin tänne. Se on kiva, että purkaa vähän tavaraa. Liian vaalea ja sitten tuli liian sininen ja sitten toi on oikein hyvä. Et se on pikkusen niinku eikö aika paljon niinku tää maton kanssa. On jo sama. Kiva nähdä jotain teidän tuttuja astioita.
ihan joskus näin. Joo, joo, tää ihan joskus näin. Tuokin ruusista. Tuo. Niin, tää mulla on aina, me tykkään, kun se on niin silleen paljon sokeria. Tää on niin hieno ruusunen kuppi, joo, että voi vaan. Yleinen sokeriaste on sellainen, että se reilu sitten. Onhan mulla hei vieras parempi, mutta tää on meidän niinku ihan jokapäiväinen. Ei, just niin se on semmoinen, että siellä tuo alan on niin kuin parasta kattimaa. Niin, aivan varmasti. Se oli nettiä, mutta katsotaan. Joo, myllymä. Ei mitään ole. Hi. Siinä nyt istuit siinä, kun sä lähit sieltä pois. Eppu! Eppu! Sä jätit sen tuolin, mistä Tiina meni teistä. Sillä sä pelkät. Mitä ei mene? Paina nopeasti. Saako Eppu rakentaa talon? Ei. Ei? Maksaa. Onko se maksaa, Eppu? Mitä
heitit kirjoja. Ei. Mitä sä teet? Miten tää puhelin on? No, ostit uudet patterit? Ei, voi vaan vanha. Mikäs niissä oli vika? Ei löysi vanha patteri. Oli mulla on näitä patteri. Alkaa hiljalleen valmistua tähän asuntoon. Thank you.
Mitä kirjaa Tiina lukee? Mitä kirjaa? Onko se pahoja tapoja kirjaa? Missä hauva? Missä? Siellä hauva. Missä se Tiina on? Junna. Junna. Mitä Junna sanoo? Junna. Mitä se sanoo? Junna, Junna. Mitä Junna sanoo? Ei mennä päälle. Ei Junna tuu päälle. Ei. Siinä on se kone, joka leikkaa riisipeltoa. Miksi ei näitä? Tää on meidän ikkunasta silmataan. Miksi tää rikki? Mitä se tekee? Se leikkaa riisipeltoa. Siellä on pussit, sit mihin se menee se valmis riisi pussille yksi. Se menee pois ne! Aina ne menee riisi. Onko silmäisi? Katsoo sinne. Lintu! Se on niinku katepillarilla tehty, semmos katepillarin pyörillä tehty. Se ei, tos on ne pussit tossa sivulla. Mihin riisi menee. Ja se on katepillari pyörät, ettei se pelto mene sitten pahaksi. Koska se on semmoinen savimainen pelto. Älkää koskeko siihen, lapset, mä en pysty filmaamaan. Eppu, laita kädet pois siitä. Nyt se tulee takaisin se olki siihen. Mitä? Mitä siinä on? Mitä puissa ei saa? Hei! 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 Reisin puintia.
sitten vaan pois. Ai kauheeta. Pyörät pois ja sitten luppeen taakse ja sitten piti maksaa isot miljoon katon rahaa. Täällä sitten kaikki noita saarannoita, kun tuli kauheasti banaaneja, niitä on tuolla vielä ulkona paljon. Ja tää on hänen omasta puustoon tehty banaaneja. Ja saara on nyt ensimmäisen kerran tullut tänne, kun hän on tullut. Tää on niin pitkä matka. Niin, kun olet tuota vielä 9 maissa ja hän on vasta täällä. Niin. Älä kovin paljon ota tuota. Tää on sit sitä banaanin runkoa, eikö se oo? Eikö se ole sen tertun vartta? On, siis se on tertun vartta, okei. Okay. Se, kunhan näette sen bananin värin, se oli hirmuisen paksu. Ari muistaa sen, kun se otettiin. Saara syö nyt täällä ruisleipää, kun tuotiin sen linsan. Ja salamimakkaraa. Kielen vielä mennessä, kohta me ei voi puhua, mitäs mä sitten kokouksessa No kyllä. Ai, sulla kokous tänään vielä? Olis ollut, ja toki käy, että kaikki, mutta tässä vähän on, mä otin lomaa. No, se on ihan viisas ajatus. Ainoa mitä me voi sanoa, että viisasi siinä on viisautta. Ilman tuo kanssa. Se pitää viisautta niin. Ottaa epposen suuriin, pidä kiinni, se on oikein painava. Näytä ukille kohti filmaa. Kun he haluaa mikä nähdä siellä, on? Näytä ukille. Vähän kauemmas. Siellä maalla, mitä mä kävelin siellä, oli sovitiille. Niin se on kello. Pomelo. No paino. Sanotiin, Heppu Pomelo. Pomelo. Savitiivistä tehtyjä taloja oli ennen. Niin. Ja nytkin on jonkun verran jossakin, mutta on harvassa näkee. Onko se painava? Aita oli semmonen. Niin. Mä tytöt, kun mä tulin. Se lähti sydäntä. Kattokaas nyt, mitä Saara tekee. Saara leikkaa pomeloa. Pomelo. Poveron kuorta. Ja toi maksoi niin. Niin kuin kanan rahas 4 taalaa. 5 taalaa. 5 taalaa. Tää on hirmuinen hinta. Maistaa kuitenkin. Right. Kuule, mulla olisi ollut siellä ja kurkaan minä heitin menemäänkin. Ja syötiin yksillä siellä kotikokouksessa tätä, kun se teki siellä. Se oli niin hirveän hyvä, se oli niin maukasta. Ja mä ajattelin, että täytyyhän isä ja äidin yhden kerran saada maistaa. Joo, hyvä maistaa. Ja ne oli maksanut justiin, kiinalaiset oli maksanut sit 100 sen. Aha, joo. Mitä se Saara teki tekee oikein? Tykkää teppu siis. Joo. Mitä? Teppuilta vain. Tulet sä katsomaan. Tästä saa hatun kohta. Teppu saa hatun. Mien on niin kätevä kuin kiinalaiset tämän kanssa. Joo, se on. Kyllä sä oot paljon kätevä kuin me. Annetaan anteeksi Saara kaikki sinulle. Annetteko? Annetteko? No voi. Kyllä se näyttää ihan niin kuin iso greippi. Joo. Kyllä se on. Se on siis. Mutta kyllä tämä parempi on syödä kuin greippi minä päivänä vaan. No varmasti siinä pitää ilmisellä hirveä. Mutta sanotaan, että Pentukin tykkää kauheasti greipistä. Niin. Ja ruut kanssa. Ahaa, kova homma. Ja. Tässä tarvitaan voi. Joo. Sen takia mä annettiin Saaralle se homma, kato. Eihän me muilla ole tämmöisiä. Ei teillä ole. Mulla on ne voimat kasvanut kuin 10 vuoden aikana. Hei. Epulle hattu. Ai kun hieno hattu. Oh my. Onpa Epulla hieno hattu. Missä tää kuvaa, rakas? No niin. Tässä oli sitten ne otetaan nämä ja syödä. Näitä välilihoja. Siis näitä näitä jänteitä eikä kalvoja niin ei syödä. Siis tämä. Kreipin näköinenhän tämä. Tää, niin on. Mut se on vaan isommat nämä. Joo. Se on sen verran kallista, että tuota, et minä otan tästä tälle. Oota vaan, se on ihan. Ja minä otan enemmän. Oikein hyvä. Oikein hyvä. Totta kai sä saat syödä sitä. Okei. Mä voisin tästä nyt sanoa vielä jotakin muutakin, mutta ota kahvia. Väli, vaan että heikinen nyt kahvia. Kuule, siinä on nyt.
Tämä on nyt sitten suomalaisten joulujuhla täällä Taiwanilla ja täällä on aikuisia suunnilleen noin 50 ja lapsia saman verran. Nämä kuvakamera kiertää näistä tässä nyt täällä olevista. Tämä on aika mukavasti suomalainen. Näitä Taiwanin kukkasia. Kukkalaitteet. Perinteen omaavaan oppilaskodin joulujuhlaan. Tietyllä tavalla vaikealla mielellä olen tämän juhlan edellä ollut. On jotenkin, kun laskeskelin mielessäni, että itselläni on 18. joulu Taiwanissa, 7. peräkkäin, ja näistä 18 joulusta melkein jokaisena olen saanut olla tässä tämän talon joulujuhlissa mukana niin kauan kuin niitä on järjestetty, ja niin kuin vain työalueella olen ollut, niin olen saanut olla juhlissa mukana. Kuitenkin tämän joulun edellä ovat mielessäni risteille muutamat ajatukset. Ensin ne tulivat eräänä päivänä eteeni, kun Susanna juoksenteli tässä pienen kirjan kanssa ja lauleskeli mennessään, ei heille ollut sijaa majatalossa. Ei heille ollut sijaa majatalossa. Ja sitten muutaman päivän myöhemmin sain eräältä kotiseurakunnan työtoverilta joulupostia, jossa hän otti tämän saman näkökulman esiin. Ei heille ollut sijaa majatalossa. Ja kun sitten ajattelin kulunutta adventtiaikaa ja sitä, mitä itse olen mielessäni kokenut, niin tämän takaa olen löytänyt itseni laulamasta tiettyä adventtiviiden säkeistöä.
käy Herra Jeesus luokseni, tee sydämeeni majasi. Sä sinne armo autuus tuo, sun asuntos sen olla suo. Eivät välttämättä enää tule toista kertaa oppilaskodin joulujuhlaa. Tämä on ainutkertainen hetki ja näin siihen liittyy tiettyä haikeutta. Ja sitä suuremmalla syyllä meillä on tarvis saada kopia. Käy Herra Jeesus luokseni, tee sydämeni majasi. Ja että hän myöskin saisi olla tämän niin sanotun majatalon Herra, niin että jokaisen tämän talon asukkaan sydämessä voisi olla myöskin tämä toteutuneena, niin kuin me erässä jouluvirressä veisaamme. Oi Jeesus tänne maailmaan, et tullut itsestähden. Mua auttamaan sä tulit vaan, mun kurjuuteni nähden. Sä kannoit ristin raskahan, synteini vuoksi surkea. Sua kuinka voisin kiittää. Jeesus vapahtajamme ei tullut itsensä tähden maailmaan, vaan hän tuli meidän tähden. Sinun tähtesi ja minun tähden. Ja nyt me haluamme tässä yhdessä sen kiitosvirren virittää. Emme halua olla tokikaan murheellisia, vaikka jotkut näistä meidän lauluistamme vähän melankolisia ovatkin, vaan oman kelvottomuutemme tuntien tahdomme kiitoksen ja kiristyksen tuoda vapahtajalle siitä, että hän on tullut tänne maailmaan. Hän on tullut meidän keskellemme ja hän haluaa asua meidän sydämessämme. Antaa meille sen ilon ja rauhan, jota ei vie lamat eikä mitkään muutkaan mennessä. Jopa meidän tiimistämme, joka tätä juhlaa on valmistellut, 3/4 on ensikertalaisia. Eli toivotamme myöskin heidät kaikki tervetulleiksi. Malkamäet ja Pirkon. He ovat ensikertalaisia tämän talon joulujuhlan järjestelyissä. Ja kaikki te toiset, te sieltä Kanadasta ja te sieltä Suomesta, olkaa sydämellisesti tervetulleita. Ja sitten kaikki te omat ihmiset täältä Tumsinampeista, pohjoisesta, etelästä, idästä ja lännestä pitkin saarta, kun olette tulleet. Ja vielä kerran tässä samassa yhteydessä haluan kiittää teitä kuluneesta vuodesta. Kiittää kaikesta avusta, jota olemme monin tavoin saaneet. Milloin sitä apua on tarvittu Virtasilta, sitä on saatu sieltä. Milloin sitä on tarvittu Hilvoilta, sitä on saatu sieltä. Milloin Parteilta, sitä on saatu sieltä. Joka puolelta, kun olemme apua tarvinneet, me olemme sitä saaneet ja tästä olemme tavattoman kiitollisia. Ensin hiljennymme yhteisen rukouksen ja sen jälkeen laulamme tämän laulun numero 2 täältä tämän vuoden kauniimpien joululaulujen vihosta. Hiljennytään rukouksen. Kiitos vapahteemme Jeesus Kristus siitä, että vaikka sinulla tähän maailmaan syntyessäsi ei ollutkaan majatalossa tilaa, kiitos siitä, että sinä tahdot tulla tekemään majasi meidän sydämiimme. Ja me pyydämme tänä päivänä sitä, että me voisimme oman sydämemme majatalon valmistaa sillä tavalla, että sinä todella voisit tehdä sinne majasi. Ja kiitos siitä, että sinä tehdessäsi sydämemme majasi tahdot puhdistaa sen, antaa synnit anteeksi ja tuoda tilalle ilon ja rauhan. Sen ilon ja rauhan, joka kestää, jota ei vie lamat eikä hamat. Kiitos siitä, että sinä itse tahdot myöskin nimesi tähden ja kunniasi tähden olla tässä meidän juhlassamme mukana. Sinulle me tahdomme laulumme laulaa, sinulle me tahdomme kiitosviittemme virittää. Kiitos siitä, että suostut olemaan meidän matkassamme, kuljettamaan meitä tällä ajassa ja aina perille taivaan kotiin saakka. Jeesus, kiitos siitä, että sinä itse olet sanassasi luvannut, missä 2 tai 3 on sinun nimessäsi koolla. Siellä sinä olet heidän keskellään. Ja tähän lupaukseen me saamme tänäkin päivänä luottaa ja uskoa siihen, että tässä sinä olet meidän kanssamme, meidän keskellämme, jokaista meitä siunaten ja rohkaisten. Jeesus, sinun nimessäsi. Make it
Älä mene sinne. Tyrien maaherrana. Ja kaikki menevät Merolle pantaviksi, kukin omaan kaupunginsa. Niin Joosefkin lähti Galileasta Nasaretin kaupungista ylös Juudeaan, Daavidin kaupungiin. Jonka nimi oli Bethlehem. Hän kun oli Daavidin huonetta ja sukua. Merolle pantavaksi Marian kihlattunsa kanssa, joka oli raskaana. Niin tapahtui heidän siellä ollessaan, että Marian synnyttämisen aika tuli. Ja hän synnytti pojan esikoisensa ja kapaloi hänet ja pani hänet seimeen, koska heille ei ollut sijaa majatalossa. Ja sillä seudulla oli paimenia kerralla vartioimassa laumaansa. Niin heidän edessään seisoi Herran enkeli. Ja Herran kirkkaus loisti heidän ympärilleen ja peljästyivät suuresti. Mikä paimenien luo sen? Teille on tänä päivänä syntynyt vapahtaja, joka on Kristus Herra Daavidin kaupungissa. Ja tämä on teille merkkinä. Te löydätte lapsen kapaloituna ja seimessä makaamassa. Ja yhtäkkiä oli enkelin kanssa suuri joukko taivaallista sotaväkeä, ja he ylistävät Jumalaa ja sanovat, kunnia Jumalalle korkeuksissa ja maassa rauha ihmisten kesken, joita kohtaan hänellä on hyvä tahto. Nyt me yhdessä laulamme tässä välissä enkeli taivaan virrestä, siis joulun virrestä ja kolme säkeistöä. Ja tässä vihossa numero 6, 2 ensimmäistä ja viimeinen. Lauletaan seisotin taas paimenten luota taivaaseen, niin nämä puhuivat toisillensa. Menkäämme nyt Betlehemiin katsomaan sitä, mikä on tapahtunut ja minkä Herra meille ilmoitti. Ja he menivät kiiruhtaan ja löysivät Marian ja Joosefin ja lapsen, joka makasi seimessä. Ja kun he tämän olivat nähneet, ilmoittivat he sen sanan, joka oli puhuttu heille tästä lapsesta. Ja kaikki, jotka sen kuulivat, ihmettelivät sitä, mitä paimenet heille puhuivat. Mutta Maria kätki kaikki nämä sanat ja tutkiskeli niitä sydämessään. Ja paimenet palasivat kiitteen ja ylistäen Jumalaa kaikesta, minkä olivat kuulleet ja nähneet, mikä oli puhuttu heitä. Kun Jeesus oli syntynyt Juudean Betlehemissä kuningas Herodeksen aikana, Jerusalemiin tuli idästä tietäjää. He kysyivät, missä se juutalaisten kuningas on, joka nyt on syntynyt.
Me näimme hänen tähtensä nousevan taivaalle ja tulimme osoittamaan hänelle kunnioitustamme. Kuullessaan tästä kuningas Herodes pelästi, hänen kanssaan koko Jerusalem. Hän kutsui koolle kansan ylipapit ja lainaopettajat ja tiedusteli heitä, missä Messian oli määrä syntyä. Betlehemissä vastasi, sillä näin on ilmoitettu profeetan kirjassa. Siinä Juudan Betlehem, et ole suinkaan vähäisin heimosi valtiaista, sillä sinusta lähtee hallitsija, joka on katsova kansani Israelia. Silloin Herodes kutsui salatietäjät luokseen ja otti heiltä juurta jaksan selville, milloin tähti oli tullut näkyviin. Sitten hän lähetti heidät Betlehemiin. Menkää sinne, hän sanoi, ja ottakaa asiasta tarkka selko. Kun löydätte lapsen, niin ilmoittakaa minulle, jotta minäkin voisin tulla kumartumaan häntä. Ja kuultuaan kuninkaan sanat, he lähtivät matkalle. Ja katso, tähti, jonka he olivat itäisillä mailla nähneet, kulki heidän edellään, kunnes se tuli sen paikan päälle, jossa lapsi oli, ja pysähtyi siihen. Nähdessään tähden he ihastuivat ylen suuresti. Niin he menivät huoneeseen ja näkivät lapsen ynnä Marian ja hänen äitinsä ja lankesivat maahan ja kumarsivat häntä. Avasivat aarteensa ja antoivat hänelle lahjoja, kultaa, suitsuketta ja mirhaa. Ja Jumala kielsi heitä unessaan Herodeksen tykö palaamasta ja he menivät toista tietä omaan maahansa. Mutta kun he olivat menneet, niin katso, Herran enkeli ilmestyi Joosefille unessa ja sanoi, nouse, ota lapsi ja hänen äitinsä ja pakene Egyptiin. Ja ole siellä siihen asti, kun minä sinulle sanon, sillä Herodes on etsivä lasta surmatakseen hänet. Niin hän nousi, otti yöllä lapsensa ja hänen äitinsä ja lähti Egyptiin. Sillä aikaa me toiset voimme etsiä laulun numero 5, joulujen juhlaa. Laulu numero 5. Kuudentena päivänä, jolloin Pyhä Nikolaus pyhäilee kodeissa, kouluissa ja päiväkodissa.
Mukana hänellä on mustaihoinen palvelijansa työ. Kehotan, että pyhä Nikolaus toimi piispana vähässä asiassa monta sataa vuotta sitten. Hän oli hyvin ystävällinen ja antelias. Kun köyhä aatelismies ei pystynyt hankkimaan myötäjäisen kolmalle tyttöjälleen, lähti piispa salaa auttaa pöydä. Niinpä tarinan mukaan Nikolaus heitti kolme kultavarrella täytettyä kukkalla savupiipusta sisälle, ja kukkalla putosivat tyttöjen jalkamioimalla kuivuviin sukkeihin. Niin oli tyttöjen myötäjän tuomio. Tästä tarinasta kehittyy hollantilaisissa todeissa nyt tapaan kannan Nikolauksen päivän aktiivitelma jalkamioimukselle sukka tai kuukonke, joista lapset odottavat löytävät saamuja. Lapset uskovat pyhän Nikolauksen asiastavan hyvällä valkoisella latsillaan lahjojakamaan. Mukana kuultava musta pie yönimi viemään lahjat savupiipun kautta lapsille. Jos lapset ovat tuhmia, heille kerrotaan, että piet voikin tuoda vain osia. Santa Clausin vierailu. Englantilaisten ja amerikkalaisten lasten tärkein odotuksen kohde on jouluyö, jolloin 8 poron vetämässä reiässä istuva Santa Claus käy täyttämässä takareunuksilla olevat lahjasukkatangella. Nimitys Santa Claus johtuu pyhästä Nikolauksesta. Englantilaiset koristelevat huoneensa Piikki Paatsaman ja Misteri Joksilla. Piikki Paatsaman punaiset marjat muistuttavat Kristuksen kärsimystä. Valkomarjaisella mistelillä on uskottu olevan suojelevaa ja parantavaa voimaa. Se on rauhan ja rakkauden vertauskuva ja siksi elää vieläkin tapa, jonka mukaan mistelin alla seisova on luva suojelua. Useimmissa lapsiperheissä on myös joulukuusi eli Christmas tree. Jouluvanukas, hedelmä ja marjapiirat sekä paistettu hani tai kaukana kuuluvat sekä englantilaisten että amerikkalaisten joulukuntaa. Amerikkalaisiin joulutapoihin ovat tuoneet oman lisänsä useista maista siltalaisten mukana kulkeutuneet tavat ja uskomukset. Jouluseimen äärellä. Italiassa jouluvalmistelut aloitetaan 9 päivää ennen joulua, jolloin säkkipillin ja huilun soittajat kiertävät talosta taloon esittämässä vanhoja uskonnollisia sävelmiä. Jokaiseen kotiin rakennetaan jouluseimi savesta, kipsistä tai puusta tehdyt Maria, Joosef, Jeesuslapsin paimenet ja enkelit asetellaan ne seimen ympärille. Jouluseimi on tavallisempi joulukortti kuin joulukuusi, mutta sekin on alkanut yleistyä. Jouluaattona paastutaan ja juhlaa tehdä syödään joulupäivänä. Lahjoja italialaiset lapset saavat vasta loppiaisena, jolloin lapsille kerrotaan, että ne tuo salaa savupiipun kautta luudalla ratsastava kiltti befananoita. Pakkasukon juhla. Pakkasukon juhla. Neuvostoliitosta vietetään uuden vuoden juhlaa, jolloin koululaisillakin menee lomaan. Silloin järjestetään juhlia, joissa esiintyy kuuluisia taiteilijoita sekä elokuvaesityksiä, taidekilpailuja ja urheilutapahtumia. Näkövinkkeellä paikalla uuden vuoden juhlissa pystytetään punaisilla tähdillä ja sähkölampuilla koristettu joulukuusi. Muiden esiintyjien lisäksi juhlaan saapuu päävieras pitkäpäätäinen pakkasukko, joka jakaa lapsille lahjoja ja tanssii mukana isossa kylässä. Juhla huipentuu yöllä kello 12 alkavaan komeran juhlatunnuksen. Parventikalle kirjoittavat lahjat. Paikka ruokapöydässä. Puolassa katetaan Marjalle ja Jeesuslapselle oma paikka juhlapöytään. Pöydän alle ripotellaan olkia muistuttamaan sitä, että Jeesus syntyi talissa. Ateria aloitetaan ohuella rapealla leivällä, johon on kuvattu pyhä perhe. Jokainen murtaa vuorollaan palan tästä ehtoollisleivästä. Kun jouluateria on syöty, lapset saavat avata lahjansa. Meksikolaiset lapset esittävät joulunäytelmän, jossa Maria ja Joosef etsivät maitolle. Lapset rakentavat telineen, jonka päälle he asettavat aasilla ratsastavaa Mariaa, Joosefia ja suojelusenkeliä esittävät savinikot. Lapset muodostavat osanakulkueen, jossa pienoisnukkien lisäksi kannetaan palavia kynttilöitä. Näin kuljetaan lehvillä ja paperilimpiillä koristettujen talojen pihoille
laulamaan ja kyselemään yöksiä väsyneille matkamiehille. Soivat.
Tuulen urut soinnuin, herkin huminoivat. Taas on unenmuori kehräämässä untaan. Tähtilamput syttyy, tähtivaltakunta. Tulee sinne laulamaan! Kaikki moko. Siellä vasta syntynyt vapahtaja, härkäin ynnä muitten mullein kanssa. Tähti se kulkevi itäisellä maalta, ja se sanomaton kirkkaus se ulos poisti. Ja se tähti oli Jumalalta ulos lähetetty, ulos lähetetty. Ja herjen sijatunaan, mutta pyhä saa mirhamia, ja mirhamia. Knihti, minun arvollinen palvelijani. Jaa, minun arvollinen majesteettini. Oletko nähnyt niitä kolmea itäisen maan viisasta miestä? Jaa, minä olen nähnyt ne kolme itäisen maan viisasta miestä. Jotka tekivät kuin viekkaat varikaat ja väärät valtiot ja menivät kukin eri tietä omalle maalle. Ja
Sepä minua suuresti harmittaa ja sydämelleni käy, että ne kolme itäisen maan viisasta miestä tekivät niin kuin viekkaat varkaat ja väärät valtiot ja menivät toista tietä omalle maalle. Mene heti ja satuloitse minun ratsuni, sillä minä tahdon sotia noita kolmea itäisen maan viisasta miestä vastaan. Mene myös Betlehemiin, Juutaan maalle, Taavetin kaupunkiin. Ja tapa ja virtaan heitä kaikki, kaksivuotiaat ja sitä nuoremmat poikalapset, kunnes olet löytänyt sen äsken syntyneen kuninkaan. Tosta ulos! Tosta sisään! Siitä mun matkani pitää. Iltin synnytti Betlehem, ja Betlehem, josta iloitsee koko Jerusalem, josta iloitsee koko Jerusalem. Hän pantiin seimeen makaamaan, ja makaamaan, kuin hallitsee ilman lakkaamat, kuin hallitsee ilman lakkaamat. Asi se seisoi härkäinen ja härkäinen, kussa piltti oli pienoinen, kussa piltti oli pienoinen. Nyt minä olen käynyt Juuttaan maalla Taavetin kaupungissa, tappanut ja virtaan heittänyt kaikki kaksivuotiaat ja sitä nuorimmat poikalapset. Mutta sitä äsken syntynyttä juutalaisten kuningasta en löytänyt, että olisin voinut tuoda hänet sinun eteesi. Oh, koska olet ollut noin rohkea ja silitellyt minun kultaista kruunuaan, tahdon minä antaa sinulle yhden verisen tunnustuksen sinun ahkeruudestasi. Polvistu. Risti sun rintaasi. Miekka. Mun tukkeet. Usaari olen minä sodassa, ja urhollinen sotamies. Ja vaikka olen varustettu, kuka ties, että kunnilla keisaria ja keisari saa vastata edestämme, mitä me olemme kukistaneet, sillä siihen on meitä pakotettu, että kunnella keisaria ja totella pyhä lakia, ja totella pyhä lakia. Keisari Aleksanteri, Suomen maan suuri ruhtinas, hän poisotti orjuuden, hän poisotti syyrangin, hän kääntä kätä kaikki viholliset maat, siis kaikki kansan riemuitka, kun olette päässeet vaivoistaan. Emme ole millään viekkaudella, emme kävääryydellä tulleet huoneeseenne laulamaan, vaan teidän oman hyvän tahtoni mukaisesti. Olemme köyhiä poikia ja pyydämme jotakuta lahjaa tai lahjaa. Niin ja tähän tähtee vähän pitempää kynttilän pätkää. On lapsi syntynyt meille ja poika annettu on. Hänessä elämän löysin, Jumalan suosion. Hän on sen ylhäisen voitto, niin maailma valaisevi. Vaan ehkä hänen soittons, maan ympärän rajahtavi. Hän on sen ylhäisen koitto, niin maailma valaisevi. Vaan ehkä
kun särki taivahan. Niin täytyi alasta sua jo Herran Jumalan. Vaan rakka uudes Jumala, kun teki meille tämän maan, josta on piilo saatu koko maailmalle. Enkelit ne paimenille ilmoittivat juur, et Juutamalla syntynyt on vapahtaja suur. Vaan rakka uudes Jumala, kun teki meille tämän maan, josta on piilo saatu koko maailmalle. Paimenet ne ilo vierenäksi kulkemaan, ja taivan joukon telee kieli alkoi laulamaan. Vaan antti kiitos Jumalan, kun teki meille tämän maan, josta on piilo saatu koko maailmalle. Vihre taivaan ne kaijaa, harvoin ymmen tuhansin, Jeesus suurinnas on taivaan, alti kiitos Jumalan. Hän on yksin vallan päällä, maailman kivoissas pitää. Alleluja, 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 amen. Kiitos olkoon, kiitos olkoon. Teidän lahjainen edestä, teidän lahjanne pitäis olevan julki Jumalan edessä. Ja me toivotam, ja me toivotam onnellista ja hyvää joulua. Näitä lahjoja tuli näin kauhean vähän, niin tehdään sellainen yhteinen lahja, että pidetään rukous yhdessä. Hiljennetään rukous. Rakas taivaallinen Isä, me tahdomme kiittää tästä alkaneesta joulunajasta sinua. Tahdomme kiittää tästä juhlasta sinua. Ja niistä valmisteluista, joiden keskellä itse kukin meistä omassa kodissaan, omassa seurakunnassaan ja omassa työssään nyt on. Ja tahdomme rukoilla sinun henkeäsi kaikkiin niihin valmisteluihin, niin että tänä jouluna voisimme myös pysähtyä sen suurimman aarteen eteen aivan sanattomina ihmettelemään, kiittämään ja ylistämään sinun rakkauttasi, joka tulee meidän osaksemme, ilman sitä, että me olemme mitään tehneet. Tahdomme kiittää siitä, että saamme käydä juhlimaan joulua, Jeesuksen syntymää, joka on yhtä todellinen asia kuin Herodes aikanaan, Pontius Pilatus aikanaan tai kuka tahansa historian henkilö. Haluamme erityisesti rukoilla niiden ihmisten puolesta, jotka tällä saarella tänä jouluna pysähtyvät sinua kumartamaan ja kunnioittamaan. Suo joulun olla paitsi perinteikäs juhla, myöskin avoin kutsukirje mahdollisimman monelle seuraamaan sinua, ei vain jouluna, vaan jokaisena päivänä. Haluamme yhteen ääneen vielä rukoilla, niin kuin sinä Jeesus Kristus olet meitä opettanut. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahassa, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia ja iankaikkisesti. Amen.
katsotaan, jos se pukki osaa tulla tästä näin perässä. Niin, annetaan pukille. Sä olet silloin tommittanut. Sitten on 2 vuotta, kun mä menen. Ethän pukki kompastu tähän nykyajan vehkeeseen. Voikusta joutuu kaikkeen tottumaan. Kyllä tässä se olisi. Panta. Mutta oli kamala tilanne, kuukas. Minä kierrän tätä taloa ja kaunis laulu kuuluu. Ei löydy paraati ovea. Se oli mahdotonta. En minä ole yleensä takaovista tullut sisälle. Eikä suostunut nytkään tulemaan. Ihmettelen, että avasivat tuon takaoven. Olis sinne vaan sanonut, että tuolta toiselta kautta. Tässä on sinun luottaa. Sano nyt ihan reilusti vaan, voiko luottaa vai ei? Muu voi luottaa. Minä tuolta Matilta. Kuka siellä semmosia puhuu, että voi luottaa? Minä. No, siinä ei. Matti, voiko sinun luottaa? Ei yhtään. No hyvä. Kuule, mä panen tämän tähän tämän kulkuneuvon ja istun nyt sen päälle. Äläkä hellitä takapuolta siitä ennen kuin minä otan. Tässä viime vuonna kävi niin, että mä en ehtynyt tänne, kun jotkut kelmit oli varastanut mun krullikseni. Ja nyt mä ajattelin, että nyt ei varasta. Tämä pintalauta siellä luruttaa. Ei tämä uppo. Ei se 125 kilometriä sitten haitannut sen. Ei mitään. No niin, no näin. Mä simpuja. Tänään mentiin vähän sen. Mutta pukki, joko sinä äänestit, kun siellä on kirkkoherran vaalit viikon päästä, muistitko saat äänestyslipun sisään? Ei saa noin vielä postissa äänestää. Muista nyt mennä ajoissa, viikon päästä on vaan. Lähetystöä niin, että täällä vois mennä äänestämään. Laita faksi sille muorille, että se pistää äänestyslipun kirkon uurnaa viikon päästä. Ei ne anna sen pudottaa 2 lappua. Kyllä ne sinua uskoo. Kerin nyt pistää 6 siellä. Kuukas nyt lapset, nyt ei puhuta noille aikuisille yhtään mitään. Ei sen paremmin hameväille kuin housuväille. Kajottelen vaan teille. Että onko siellä kuusia? Onhan siellä vaikka kuin paljon. Se kyllä täytyy sanoa, että siellä on vähän semmosia kuusia välistä, semmosia vähän kitukasvusia. Yksi kuusi. Se oli kiireinen. Valmisteli siellä lahjoja ja lähetteli kirjeitä ja kortteja. Kyllä se aina postiin menee. Sieltä kuule menee monta pulkkakuormaa päivässä kuule postiin tavalla. Kortteja ja tervehdyksiä ja rauhallisen ja hyvää joulun toivotuksia. Onkohan sieltä lähtenyt meille tänne Taivaniin mitään? Kaivan sieltä nyt tännekin päin. Jota. Etkö omilla saanut yhtään korttia? Voi sentään, mutta no sitten toivottavasti vielä matkaa. Mitä se tarkoittaa se paljon? Että ois saanut vielä ihan näin paksua nippua. Niin, että ton verran vaan. No eikö se riitä yhtä miestä? Jaa. Miten? Sä oot sen verran kanssa saanut. Kyllä, sieltä vielä ehti. Mitenkäs se nyt on, kun tämä on tämä pukihomma tämmöstä, että sitä pitää touhuta koko, melkein koko joulukuun. Skeittilaudan vahti. Niin, että kun Jeesus syntyi jouluna, että se on paljon tärkeämpi kuin näin paksu korttipino tai paljon lahja. Ja joka ikinä muistettaisiin se, että miksi joulua pidetään ja vietetään. Niin, siksi juuri, että se pitää pitää mielessä. Ja uskoa ja luottaa siihen, että vielä tänä päivänäkin Jeesus auttaa.